Joo, hyvää. Terveyttä kaikille, mutta mulla on Hellyyden Turbiini, niin minä ja tuo pukinpartainen äijä tuossa vierellä. Ja olemme juuri pitkän päivän työn ja reissun ja kello on roudaamisen jälkeen. Hieman yli 9. Kuten huomaatte, että eteisessä on hieman ruuhkaa tässä. Todellakin. Muoli on juuri saatu tyhjennettyä. Tärkeysjärjestys. Asiat tärkeysjärjestykseen. Arvatkaapa mitä? Pulloa! Maistuisiko? Ei puheita, vain. Kyllä se hyvä on. Varsinkin kun se on ansaittu. Ja muulissa jäähdytetty. Niin, kyllä. Läpi tuiskujen ja läpi lihasvoimien me tulimme tänne. Täytyy sanoa, että kyllä nyt tekee hyvää. Ja sinähän käytät tilaisuutta hyväksi sinäkö ja pitää ilmeisesti minuni. Nuoruusvuodet mennyt, niin voi silti ykkösellä tehdä. Loma alkanut ja tehnyt kaikkea hyvää ja niin. Pitkää ja hyödyllistä. Niin. Tästä se lähtee.